Ryövärin sirkus. Knuckles, väistä oikealle! En ota sulta ohjeita. Väistä itse oikealle. Miksi tää sama keskustelu täytyy käydä joka kerta? Katsokaa mahtavan vahvaa mustekalapottia! Mukava tavata. Kuulkaa, tämä olisi helpompaa, jos lakkaisitte liikkumasta. Sori, en kuule sua. Mulla on kiire juoksuttaa sun sinttibottia. Ei se ole sintti, vaan mustekala! Etkö muka tunnista sitä lonkeroista ja päämuodosta? Sonic, laserrohjautuva purkaja on valmiina lähtöön! Mulla on hämistähtäimessä! Se on mustekala! Mustekala! Tails, ootko sä edes koekäyttänyt sitä? Ei hätää, kyllä se toimii! Ei hyvältä näytä. Olis pitänyt opetella tukilla juoksemista! Antaa tulla! Multa ei puhti lopu. Tauko kyllä maistuis. Kuinka tuuli kääntyikään? Merenkulkutermi, koska se on sintti. Tai siis mustekala. Kiva, nyt minäkin sanoin sen. Älyä! Ensi kerralla opiskelkaa pääjalkaisista ennen kuin tulette taisteluun. Kaverit, en tiedä mitä tapahtui. Mä sanon mitä tapahtui. Sun laserit melkein teki meistä kaikista robokalan ruokaa. Joo, eikä me oltais herkkuhiutaletta. Olen pahoillani, siihen tuli joku vika. Tai sitten se ei ollut vikaa. Ehkä tää ei ole edes Tails. Entä jos se onkin yksi noista nukkujista? Myyrä, näyttelee kettua. Kettumyyrä! Au! Lopeta! Hei, anna sen olla, se vaan... Ei Sonic, no on oikeassa. Tai no veistik siinä kettumyyräjutussa. Mut mun takia olitte vaarassa. Mun pitää mennä. Tails, odota. Tails, ootko kunnossa? Tails! Mä en tuu takas ennen kuin mä korjaan tän purkajan. Hei, olkaa Tailsille kilttejä. No se teki virheen. Ettekö te muka oo? Voi anteeksi, jos säikäytin teidät. Pyydän teiltä mitä nöyrimmin anteeksi. Sä melkein teit meistä raatoja. Tuhannesti anteeksi. Saan esitellä itseni. T.V. Parker. Yrittäjä, omistaja ja direktööri T.V. Parkerin ihmeiden sirkuksesta. Ai sirkuksesta? Onko sillä klouneja? Ja norsuja ja roskista tehtyä taidetta. Mä en yhtään tiedä mikä on sirkus. Minulla ei ole mitään noista. Katsokaa, esiintyjät söivät edellisessä paikassa pilaantunutta susia ja he ovat kaikki sairaana. Minulla ei ole kuin 2 stuntkarhua. No, miten esityksen käy? Sellaista ei ole. Lapset pettyvät niin kovasti. Voi lapsiparat! Lapsiparat. Kumpa löytäisin ystävällisiä sieluja, jotka auttaisivat pitämään sirkuksen taian hengissä. Herra Barker, teillä kävi tuuri. Tulemme mielellämme sirkuksenne. Puhu omasta puolesta. Luuletko, että haluan esiintyä kuin joku koulutettu eläin? Ei pahalla. Niin, ymmärrän. Koulutus on aika ankara. Ei haittaa, jos ette pysty siihen. Pystyy, on toinen nimeni. Onko sulla toinen nimikin? Toivottavasti sun sirkus pysyy mun perässä. Mä oon mukana. Upeaa! Hienoa saada teidät mukaan! Vielä on yksi tulossa. Tails kuulolle. Me liityttiin sirkukseen. Tails. Tails! Pitäisi tehota. Älä viitsi, tyhmä roskakasa! Tervetuloa sirkukseen, jossa teidän jokaisen persoonalliset kyvyt valjastetaan maailman lasten viihdykkeeksi. Sonic,
on vain yksi olento, joka on tarpeeksi nopea. Pelon palloon pyöreä, päättymätön häkki, jossa on mahdollista päästä hulpean ennätysvauhtiin. Ja kaikki tapahtuu pyöreällä areenalla. Vähetä! Sinä, muskelikaverini, olet vahva nyrkeistäsi, mutta oletko koskaan ajatellut käyttäväsi päätäsi? Ai päätänikö? Ymmärsin. Minä? Mikä minusta tulee? Akrobaatikko, leijonankäsyttäjä, taikuri, joka tekee aivan ennennäkemättömiä illuusioita. Olet surullinen klouni. Surullinen klauni! Tajuan, mitä tämä on. Saan tyhmän roolin, koska olen tyttö. Valmiina trapetsinumeroon, pomo! Siinä se. En käyttänyt vastapainoa tasoittamaan nopeuden muutoksia. Ja tämä oli ohjaamossa. Tervetuloa TV Parkkerin ihmeiden sirkukseen! Tänä iltana tulette näkemään voimaa, nopeutta, ketteryyttä, mittakaavassa, jossa ette ole niitä ennen nähneet! Paitsi jos olette joskus käyneet sirkuksessa. Nauttikaa! Katsokaa! Pelon pallo! Vielä yksi koe. Kiva! Aivan kohta alkaa tanssi robotin kanssa. Ei! Kauden viimeinen lähetys! Mihin aikaan esitys alkaa? Hyvää työtä kaikilta. Mahtavaa! Tehdään tää joskus uudestaan. Niin, tehkää. Ja teettekin. Hei, mikä tässä on takana? No katsokaa, esiintyjäni eivät ole kipeänä, he pakenivat. Joten kun kuulin teistä, viritin tämän upean ansan, ja te pöljät kävelitte siihen. Myöhäistä, hurja ystäväni. Tässä tulee oikea palkinto. Ei ole helppoa vangita salamaa pulloon, joten teetin tämän varta-vasten yhteisellä tuttavallamme. Ekman tuotannon Pelon pallon taipumaton, rikkoutumaton, sulamaton ja saat sen 6 pikkumaksuerän jälkeen. Plus tietenkin lähetyskulut. Niissä kyllä huijataan. Unohdit yhden asian. Minut. Unohdinko? Kultainen, huomaavainen Amy Rose. Ajattele lapsia. Lapsia? Hetki, tuo ei tehoa muuhun tällä kertaa. Siis, onko tää pieni kiertue vai... Siltä varalta, että pääsette karkaamaan. Minä tilasin myös tämmöisiä. Kaverit, mä korjasin tän purkajan. Nyt se oikeasti toimii. Missä kaikki on? Sonic, oot sä täällä? Sonic! Tails, onpa kiva kuulla susta, kaveri. Se sirkusfriikki nappas meidät. Me tarvitaan sun apua. Selvä, sininen pomo. Apua tulossa! Iso teltta, onko tää tänne se, Sonic? Tails! Päästä mut ulos täältä! Hyvä. Toi vehje ei vieläkään toimi. No tää on jännää! Karhut, mopokirput, hyökätkää! Sonic, se pääsee karkuun!
Vetäkää minut pois tästä kauheasta häkistä! Minä olen liikemies! Siinä oli lentämisen meininkiä. Joo, onnistuit hienosti. Anteeksi, että haukuin sua kaksoisagentiksi. En tajunnut, että oot kolmoisagentti. Joo, kiitos Tails. Kiva, että pystyin auttamaan. Nyt pois täältä. Mitä? Ei! Odottakaa! Ette voi jättää minua tänne! Tulkaa takaisin! Tulkaa takaisin! Takaisin! Vihdoin voin kääntää toisen kanavan.